Pues con el amor más, hoy no me tengo. No, ok. And if I could do it, I would. Se, katsotaan sitä vähän tätä paikkaa, tuota niin vauhtia. Sitten olisi tarkoitus tehdä niin kieppi tämmöinen renkaiden kanssa. Tämä on helppo liike. Tuntuu vaikea, tämä on vaikea, mutta tämä on oikeasti helppo liike. Tärkeintä on, että kun on yläote ja sitten pitää renkaat puristaa tänne näin. Jos kädet vaan sen vähänkin tänne taakse, niin sitten ei tule mitään. Tiukka yläote, renkaat pysyy tuossa linnan edessä koko ajan. Siinä lähtee kädet on suorinemaan heti sitten, kun aika korvausvaiheessa. Tämä on vaikea. Tällä hyvää yläaste, renkaat vähän lähelle vartaloon. Koko järjestää puhdistaa tämän. Niin kuin lähelle.